No niin, tervetuloa sieltä sitten Facebookin katsojat myöskin mukaan. Lähteet seurakunnan lauantai, mikä tämä on? Valmistaudu Jeesukselle tilaisuus, mutta mikä tämä teidän mielestä on? Eikö tämä ole niinkö uskovien yhteinen joku selebraatio Jeesuksen edessä, ylistys Jeesuksen edessä? Ainakin mä olin tosi iloinen, kun niin kuin sanakin sanoo, että minä iloitsin, kun minulle sanottiin, että menkäämme Herran huoneeseen. Halleluja. Eikä se ole se, Herran huone ei ole rakennus. Se ei ole joku hieno katedraali tai vähemmän hieno, vaan sinä olet. Me menemme Herran huoneeseen, me rakennumme yhdessä Herran huoneeksi. Niin silloin me menemme, kun tulemme yhteyteen, missä 2 tai 3 on koolla Jeesuksen nimessä, siellä Jeesus on heidän kanssaan erityisesti. Eli Jeesus on sun kanssa yksinkin, mutta Jeesus on erityisesti, kun on sulla joku ystävä. Jotenkin se usko vahvistaa uskoa meissä. Toinen toisessamme, aina kun me tapaamme uskovia, niin se vahvistaa meitä. Koska Jeesus asuu jokaisen sydämessä, tulee moninaisuus, tulee enemmän ilmestystä Jeesuksesta, kun tulee yhteen enemmän ihmisiä. No, oli tosi mahtavat tosiaan tilaisuudet viime viikonloppuna, ja sitten kun Potha alkoi siinä sitten sitä aihettaan esittelemään, kun hän sanoi, että hänen aiheensa on apostolinen viinileili, niin mä ajattelin, että kaikki sanoo, että tämä on tilattu saarna, että me on tilattu tämä puhe, koska ei me oltu tilattu sitä, eikä he ollut tiennyt, eikä he ollut kuullut sitä, että mitä Jumala on meille puhunut. Mutta he niin kuin saarnas siihen, he oli niin profetaalisessa hengessä, ja Pyhä Henki hän vaikuttaa niin, että hän puhuu samaa. Siitäkin sä voit olla varma, että sä oot kuullut Herralta, jos moni muu on kuullut sitä samaa. Vähän eri tavalla, mutta samaa, niin se niin kuin vahvistaa. Ja tosiaan, sit mä löysin tätä mun leijona vihostani sen päivämäärän. Se oli 15.3. tänä vuonna, kun mä olin valmistautumassa erääseen tilaisuuteen, ylistysiltaan, yhteiskristilliseen täällä Turussa. Niin kesken valmistautumisen niin yhtäkkiä mä kuulin aivan selkeästi mun hengessä Jeesuksen äänen sanovan, tarvitsen uuden leilin Turussa. Ja mä olin, että no niin, että onhan näitä kirkkoja, onhan näitä seurakuntia, onhan näitä yhteisöjä, että miten niin uuden leilin. Niin sitten seuraava ajatus oli, että no intänkö minä Herralle? Että jos mä sanon, että Jeesus on Herra, ja mä kuulen niin selkeästi Herran sanovan, että minä tarvitsen uuden leilin Turussa, niin eikö mun kuulu sanoa, että kyllä Herra, mitä sä haluat, että mä teen? Tässä olen. Eikö? Tässä olen. Mitä tehdään? Mitä sä teet? Mitä sä haluat tehdä? Eikä niin, että no niin, mutta onhan näitä. Niin. Siinä me näemme tämän muutos vastarinnan, että kun puhutaan, että olen valmis muutokseen, niin me halutaan aina, se on turvallista pysyä siinä samassa. Se on turvallista, mutta kun Jumala haastaa meitä menemään eteenpäin, seuraa sinä minua, sanoi Jeesus. Niin sitten Jeesus alkoi puhumaan siitä silloin, ja sitten hän sanoi, että se on semmoinen juttu, että ne vanhat leilit ei kestä uutta viiniä. Ne pakahtuu. Ne ei kestä sitä Jumalan voimaa siinä mittakaavassa, kun lopun aikana tulee vastaanottaa. Kyse on siis vastaanottamisesta. Sitten hän sanoi mulle, että ole sinä uusi leili. Hän sanoi sinulle, ole sinä uusi leili. Eli rakas Jeesus, avara mun ajattelua, muuta mun suhtautumista ja anna mun sisäisen ihmisen voimassa vahvistua, että mä voin vastaanottaa sitä uutta viiniä.
Ja niin kuin me kuultiin, sitten Potha opetti siitä, että kuinka me olemme se leili. Ja aina ennen kuin se leili voidaan valmistaa, niin jonkun täytyy kuolla, jonkun eläimen täytyy kuolla, että siitä nahkasta voitiin tehdä se uusi leili. Niin se on meidänkin elämässämme, että liha kuolee. Liha kuolee. Se on luopumista joistakin turhista asioista ja antautumista Jumalan käyttöön. Ja se uusi nahkaleili, se on joustava. Niin Jeesus, auta meitä, että me ollaan sellaisia sun kädessä. Halleluja. Ja on tärkeää, että kun me saadaan profetaalinen sana, kenen tahansa kautta, että me tutkitaan sitä ja rukoillaan sitä ja tavallaan suostutaan ojentautumaan sen mukaan. Profetiat ei ole sellaisia, että mä tässä nyt odottelen ja pyörittelen peukaloita, että koska se toteutuu. Ja Jumala lupasi mulle sitä ja tätä ja tota, koskakohan se toteutuu. No niin, oli väärä profeetta, koska ei toteudu. Ei vaan, kun me otamme siitä kiinni ja etsimme Jumalan sanasta siihen tavallaan sen, että mitä Jumalan sana, kirjoitettu Raamattu sitä sanoo, ja rukoilemme sen mukaan. Ja ojentaudumme niin sitten, joka syö sen sanan, joka ottaa vastaan sen siemenen, saa sen sadon. Sitä, mitä sä kylvät, sitä sä niität. Eli se maaperä ottaa vastaan, meidän sydän ottaa vastaan sen sanan. Ja silloin sitä kastellaan aina välillä. Tulee joku, joka muistuttaa, tulee joku, joka, mä tunnen, että tämä oli semmoista kastelua kanssa voimakkaasti, kun Potha sitä saarnasi, sitä viinileili-asiaa, niin se oli sitä kastelua suoraan siihen näkyyn, mikä Jumala on antanut jo monta vuotta sitten. Ja nyt sä voit laittaa, Tapio, pystyykö se laittamaan sen pylväskuvan tänne? Siis tästäkään hän ei tiennyt, hän ei ollut tätä nähnyt. Eli tämä on se meidän seurakunnan, mikä se oli vuonna 17 muistaakseni, kun kesken tämmöisen voimallisen rukouskokouksen, mä näin yhden tällaisen lasersäteen, sinisen tällä kertaa, kas kumma, ja se nousi maasta ylöspäin. Ja mä ihmettelin sitä juurikin, että miksi se niin päin menee, että eikö se nyt tule taivaasta se Jumalan kirkkaus alaspäin. Mutta se olikin se tuli, mikä paloi sen yhden ihmisen sydämessä Jeesusta kohtaan. Jeesus tietysti sytyttänyt sen tulen, mutta se oli se rakkauden liekki, joka paloi, se oli elävää tulta. Se ei ollut mitään laaseria, vaan se oli elävää tulta. Ja sitten siihen ympärille tuli niitä muita eri värisiä. Ja ne muodosti tämmöisen pylvään. Ja niitä pylväitä alkoi syntymään sitten enemmän siihen samaan maisemaan. Ja toi maisema on muuten Israelista. Ja sitten se oli kyllä Suomen maisema, missä mä näyn. Siihen suomalaiseen maisemaan syttyi niitä pylväitä. Niin tällä viikolla jossain vaiheessa Facebookissa tuli semmoinenkin mun eteen, että joku oli jakanut videon, vaikka se YouTubessa se video, missä oli ollut tämmöinen valoshow Jerusalemissa. Ja sieltä tuli niitä valoja. No sitten meillä oli tämmöinen seurakunnan yhteyspäivä viime sunnuntaina, ja sen jälkeisenä yönä sitten sen talon päällä oli tämän näköistä. Mä tiedän näkyykö sinne yhtään, mutta aika huonosti varmaan. Valtavat revontulet. Niin kuin ihan sama juttu. Ja mä ajattelin, että mä olin justiinsa puhunut livessä, että Jumala puhaltaa, Pyhä Henki puhaltaa pilvet sumun pois sun näkysi päältä. Niiden lupausten päältä. Vihollinen on halunnut laittaa sumua, että sä et näe, että sä luovuttaisit tai sä joutuisit epäuskoon. Niin on laittanut sumua, että sä et näe sitä maisemaa. Mutta Pyhä Henki sanoi, että hän puhaltaa näkyjen päältä nyt pois sen harson, kun vihollinen on yrittänyt pimittää ja sumuttaa. Ja on se sitten masennuksen pilvi vai mikä ikänä se on? Mikä ikänä vie sun voiman? Niin Jumala puhaltaa sen pois. Ja siinä se tuli hyvin kirkastettuna se näky. Todella se tapahtui. Ja Jumala niin kuin alleviivaa tätä näkyä meille, apostolinen viinileili. Ja sitä saakin sitten tutkia, että minkälainen on apostolinen viinileili. Jokainen saa sitä tutkia, että olenko minä sellainen, olenko minä mukana sellaisten kanssa, sellaisessa. Se on äärimmäisen tärkeää, koska Jeesus tulee.
Ja Jeesuksen tulemus on niin lähellä, ja koska Jeesus tulee tekemään työnsä loppuun ennen kuin hän tulee, mikä hänen työnsä on? Sadonkorjuu. Se on se, mitä sanotaan herätykseksi, mutta se alkaa meistä. Se alkaa jokaisesta meistä. Ja sitten tällä viikolla oli sitten mielenkiintoista, kun tämmöisen jälkeen on niin semmoisessa, kun saa Jumalalta tämmöisen rohkaisun, niin sitä on ihan niin euforisessa tilassa tietysti hengessä ja sitä on ihan niin onnensa kukkuloilla. Sitä ei niin edes pysähdy ajattelemaan. Mä vaan ylistelin Herraa ja muuta. Mutta auta, kun mä sen kynän otin käteeni sitten ja istuin siihen kuuntelemaan, mitä Jumala haluaa sanoa, niin hän alkoi puhumaan. Että mä olin nähnyt sellaisen näyn ennen tätä viikonloppua, että oli öljysarvi ja se öljysarvi oli valtavan suuri, se oli Jeesuksen kädessä. Hän otti siitä korkin pois, plop, ja se öljy alkoi holahtamaan siihen huoneeseen, missä mä istuin. Ja se täytti koko sen huoneen. Ensin se täytti mutta ei siinä kestänyt kuin pari sekuntia, kun mä olin niin kuin täynnä. Mutta se koko huone alkoi täyttyä, mä uin siinä, mä olin upotettuna. Niin tänään kuultiin, meidät on kätketty Kristukseen. Meidät on kastettu Jeesukseen. Meidät on niin kuin piilotettu häneen voideltuun. Meidän tulee olla hänen läsnäolossaan, viipyä hänen läsnäolossaan. Että me voidaan uudistua, että meistä tulee se uusi leili. Että meistä tulee joustavia. Kato, kyllä öljy tekee joustavaksi. Kyllä. Jumalan pyhän hengen öljy tekee todella joustavaksi. Tiedättekö, kun on ihan kuule pyhää henkeä täynnä, niin ei kuule harvita mikään. Ja eikö se ole näin? Nehän sanoi, että ne oli täynnä uutta makeata viiniä siellä Jerusalemissa silloin, kun pyhä henki tuli eka kertaa. Ne käyttäytyi kuin humalaiset. Ei humalaistakaan haittaa mikään. Eihän. Mutta se on vaan hetkellistä ja se on vähän hulluutta. Jumala ei koskaan nolaa meitä. Jumala ei koskaan saata meitä häpeään. Jumala ei koskaan saata meitä semmoiseen tilaan, että meillä ei olisi tahdon voimaa. Tavallaan hän ei koskaan murra meidän tahtoamme ja tee meistä tahdottomia. Pyhä henki ei toimi sillä tavalla. Se ei ole pyhä henki, jos se pakottaa johonkin. Pyhä henki just näin, tiedättekö, puhuu lempeästi. Voisitko nyt tässä asiassa lopettaa tuon? Voisitko tehdä nyt näin? Tulisitko nyt tänne, mulla on sulle asiaa? Istusitko Anne nyt tähän näin ja ottaisit sen kynän käteen ja olisit nyt kuuliainen, etkä hössöttäisi kaikkea muuta? Hän ei pakota. Hän tavallaan kutsuu ja ohjaa. Hän kyllä nuhtelee, mutta se tarkoitus on aina sun parhaaksi. No niin, mä sitten istuin siihen, niin hän alkoi puhumaan, että kun se voitelu nyt siis on vuotamassa. Se on siis taivas on auki, korkit on poissa. Jeesus kaataa uuden voiteluöljyn tähän aikaan, koska on uusi aika, erilainen aika, on lopun aika. Tällä viikolla mä oon törmännyt siihen, kuinka paljon puhutaan siitä, että Jumala haluaa nostaa estereitä, eli Jumala haluaa nostaa naisia niille paikoille, mihin Jumala on heidät kutsunut. Että sinut on juuri tällaista aikaa varten luotu elämään. Juuri tässä maassa, juuri tässä kohdassa, just nyt. Sut on tätä aikaa varten luotu, niin sut on myös tätä aikaa varten varustettu. Ja mitä Jumala sanoi Esteri, tai Mordekai itse asiassa sanoi Esterille Jumalan sanana, että ellet sinä nyt toimi, niin sä tuhoudut. Mutta eikö se just tätä aikaa varten ole siinä paikassa, missä sä olet? Toimi, tee jotain. Ja sitten he rukoili. Se oli hengellinen taistelu. Ja hengelliset asiat täytyy ymmärtää hengellisesti. Me emme mene taistelemaan, puhutaan sodankäynnistä. Me emme mene sotimaan oikeasti, sotimaan aseilla, ampumaan ketään. Vaan me todella ammumme, mutta me ammumme hengessä. Me julistamme Jeesuksen nimeä, me ylistämme hänen nimeään. Ja vihollinen, se ärsyyntyy, se pelkää, se pakenee. Halleluja. Näin se on.
No niin. Niin sitten Pyhä Henki alkoi mulle puhumaan, että tämä on ihan tuttu, siis tossahan ne on, katon, siis tämmöinen mä nyt sitten on. Tämmöisiä me muuten monta kertaa ollaan. Missä se on se vastaus, missä se on? Ja se on tossa noin. Siinä on mun toiset lasit. Vaihda sellaiset lasit päähän, että sä näet lukea Jumalan sanaa. Luen niitä rakkauden kautta, Jeesuksen sovitustyön kautta. Jeesuksen sovitustyön lasit pannaan päähän. Halleluja. Niin hän sanoi mulle näin, että voitelu ei ole ainoastaan voideltua varten. Että en mä sitä Anne sua varten avannut sitä öljysarvea. Ai jaa, no mutta se oli niin kiva olla siinä öljyssä ja parantua siinä ja tuntea sun hyväksyntää ja rakkautta. Joo, kyllä. Sun tuleekin täyttyä mun rakkaudella. Sun tuleekin saada kokea mun läheisyyttä. Sun tuleekin ymmärtää, kuinka tärkeä sä oot mulle. Mutta sitten hän sanoi, että voitelu on aina palvelemista varten. Mä oon, ai niinhän se Johanna Tunturipurakin on opettanut. Ai niinhän siellä Raamattukoulussakin sanot. Aivan tuttu asia. Mutta aivan niin kuin alleviivattiin uudella tavalla, että voitelu annetaan aina palvelemista varten. Eli Jumala kutsuu meitä uuteen, Jumala kutsuu meitä palvelemaan. Ketä? Toinen toistamme, lähimmäistämme. Se ei ole sitä, että mä sain voitelun, mun täytyy varmaan nostaa Afrikkaan lentolippu, koska mä sain voitelun, nyt mä lähden sinne. Tai mä lähden mihin, tai mä teen jotain. Sitten kun mulla on se ja se ja se, niin sitten mä. Ei, vaan meillä on voitelu nyt, tähän hetkeen. Ja niihin kontakteihin ja niihin kohtaamisiin, mitä meillä on nyt elämässä. Me saatiin kuulla tässä valtavia todistuksia siitä, kuinka on tullut väkeviä rukousvastauksia tässä, kun seurakunta on rukoillut. On tullut tekstiviesti, nyt on hätätilanne, nyt on tapahtunut onnettomuus. Ambulanssi on tullut, potilas on viety sairaalaan, huonossa kunnossa, rukoile. Ja sitten mä aloin huokailla, moni muu alkoi huokailla ja julistin elämää, julistin Jumalan läsnäoloa. Mitä tapahtui? Potilaan tilanne muuttui. Lääkärit ihmettelee, kun tämä on mahdollista. Tämä tapahtui ihan tässä eilen. Eilen. Halleluja. Ja sitten toinen asia oli vaikea asia perheessä. Me rukoiltiin ja tilanne muuttuu. Ja se tulee muuttumaan. Ja Jumala tekee, siis todella, hän täyttää työnsä. Se, minkä hän on aloittanut, hän vie loppuun asti. Me saadaan rukoilla täyttä elämää, täyttä pelastumista, täyttä parantumista. Halleluja. Se voitelu on alkanut vaikuttaa. Aamen. Halleluja. Ja sitähän se juuri tekee, että mikä se apostolisuus on. Se on se, että kun apostoli tulee julistamaan sanan, niin ota kiinni siitä. Ota uskossa kiinni siitä. Mä uskon. Ja se usko vahvistuu. Siis se vahvistaa sun uskosi mihin? Jeesukseen. Se aina vahvistaa uskon perustukseen Jeesukseen. Halleluja. Halleluja. Ja se lähettää sut. Se saa sut innostumaan, tarttumaan siihen tehtävään, mikä Jumalalla on tälle päivälle. Aamen. Se on aina siis tehtävää varten. Eli meillä on, halleluja, myös voitelu siihen tehtävään. Ja voitelu annetaan aina Jumalan tahtoon sitoutuneiden elämään. Eli voitelu annetaan niille, jotka sitoutuu tekemään Jumalan tahdon. Auts. Niin, että mä en sano, että no ne onhan niitä nyt, vaan mä sanon, että tässä olen Herra, mitä mä teen? Olen käytettävissä. Näin. Ja sitten nämä voidellut rukoilee toisten puolesta. He seisoo taistelussa rinnalla. He eivät etsi omaa hyötyään tai omaa esiin pääsyään. Ei ole siis itsekkäitä motiiveja. Ja heitä ei kiinnosta se julkisuus ja ihmisten hyväksyntä, vaan heitä kiinnostaa, että Jeesus saa ilmestyä ihmisille.
että Jeesus tulee todelliseksi ihmisille, että ihmiset kohtaa Jeesuksen. Se on niin kuin meidän päämäärä. Se on apostolisen viinileilin merkki, että siellä korostetaan sitä, että seuraa sinä Jeesusta. Halleluja. Ja sitten se, että mä teen kaikkeni, että minäkin seuraisin Jeesusta, niin sitten sä voit katsoa esimerkkiä siitä. Eli meillä on vastuu. Se on sitä, että otetaan oma paikka, niin kuin Ester otti vastuunsa. Hän otti vastuunsa ja meni kuninkaan eteen, vaikka se oli kiellettyä. Pisti henkensäkin alttiiksi. Vain Jumala saa meidän tekemään tämmöisiä rohkeita tekoja. Halleluja. Vain hänen läsnäolossaan. Halleluja. Ja sitten mä oon kirjoittanut tänne, että voitelu ei ole luonnollista karismaa. Se ei ole ihmisten viihdyttämistä varten. Pitää siis erotella. Jotkut on tosi karismaattisia niin kuin puhujia tai taitavia, näin. Se ei ole sitä. Voitelu ei ole sitä, että se on nautittavaa musiikkia tai se on stand-up-koomikko tai se on motivaation puhuja, joka saa sut itkemään. Vaan se ei ole siis sitä, että me viihdyttäisiin, vaan se on sitä varten, että Jumalan tahto tapahtuisi ja että vihollisen teot tehtäisiin tyhjäksi meidän elämässä. Mieti! Jeesus tuli tekemään tyhjäksi, halleluja, vihollisen teot. Voitelu antaa siis voiman tehdä Jumalan tahdon. Ja voideltu ihminen, kun se saa sanan Herralta, niin se julistaa sen välittämättä siitä, mitä ihmiset ajattelee tai mitä ne tekee. Ottaako ne vastaan vai eikö ne ota vastaan? Tämä on kyllä mun probleema välillä. En mä nyt tämmöistä voi mennä sanoon, koska niin miksen voi. Jos mä tiedän ja mä tiedän, että Jumala on sanonut niin. Ja sana myöskin todistaa, että Jumala on sanonut niin. Niin mitä mä oon sanomaan? Mitään muuta kuin se, mitä Jumala on sanonut. Aivan. Niin ei siis ajattele sitä, mitä ihmiset, koska välillä ihmiset kuulkaa hurraa, hyvä puhe, hallelujaa, kiitos, hallelujaa, hienoa, Hosiannaa, hallelujaa, oli valtava kokous. Ja välillä ne sitten arvostelee, moittii, tarttuu sanoihin, tarttuu eleisiin, tarttuu persoonaan, mihin vaan, loukkaantuu, huutaa ristiinnaulit. Ja tiedättekö, Jeesuksen elämässä oli samat ihmiset. Ensin ne huusi Hosiannaa, ja sitten kun vähän niitä villittiin toiseen suuntaan, niin joku villitti ne, fariseukset villitti ne huutamaan ristiinnaulit. Samat ihmiset. Me emme siis voi luottaa siihen, mitä mieltä ihmiset on. Me voimme luottaa siihen, mitä mieltä Jumala on. Ja mä sanon, on olemassa ihmisiä. Jumalalla on jäännös. Että mä taas on niin kuin se Elia, joka oli siellä luolassa, että ei, yksinäni on täällä ja mä oon tänne jäänyt. Ja Jumala sanoi, minulla on jäännös. Elikkä etsi jäännös. Etsi itsellesi se pylväs. Etsi itsellesi se pilari, missä on muita, jotka palaa Jeesukselle. Ja vältä niitä mustia aukkoja, jotka on sammunut, jotka on unohtanut suhteen Jeesukseen. Ja on jäljellä vain tapa, kristillisyys. On jäljellä vain niin kuin traditiot. On jäljellä vain oma joku. No se on se sakkilauta-saarna. Senkin voi katsoa sieltä netistä. Joo. Tuosta Eliasta tuli mieleen, että lue Anne Raamattua. Täällä on kuningasten, mikä mulle nyt tuli siitä, mitä Jumala on tällä viikolla puhunut, missä ajassa me nyt, mikä on se uusi, mitä nyt tulee tehdä, mikä on se uusi asia, mitä nyt tulee tehdä, niin mulla on ollut pitkän aikaa niin mielessä tämä, ja se tulee aina uudestaan ja uudestaan, on tämä, kun Elia pakeni Iisepeliä, tämä on ensimmäinen kuningasten kirja 19, ja hän todellakin, mä olen lukenut tämän ennenkin, niin hän todellakin sanoo täällä 15 jakeessa, että Herra sanoi Elialle, mene ja palaa kulkemasi tietä Damaskoksen autiomaahan. Kun saavut sinne, voitele. Ja tämä sana voitele on se sana. Voitele kuninkaaksi
Hasael Aramin kuninkaaksi ja Jehu Nimsin poika Israelin kuninkaaksi ja Elisa Saafatin poika Abel-Meholasta sinun on voideltava profeetaksi sinun seuraajaksesi. Ja tapahtuu niin, että sen, joka pääsee Hasaelin miekkaa pakoon, surmaa Jehu, ja sen, joka välttää Jehun miekan, surmaa Elisa. Halleluja. Ja tämä, että voitele, eli kun Jumala, Jeesus antaa voiteluansa, niin se on tarkoitettu jaettavaksi. Niin kuin se viini on tarkoitettu jaettavaksi, niin mä uskon, että on tullut aika voidella ihmisiä tehtävään, niin kuin seurakuntana myös tehtävään. Ja Jumala puhukoon sun sydämelle siitä. Sitten Jeesuksen voitelusta. Jeesus oli voideltu. Jeesus luki siellä synagogassa profeetan kirjaa, ja tämä on Luukas 4:21. Silloin hän alkoi puhua, että tänään on tämä raamatun kohta toteutunut teidän korvianne kuulen. Ja kaikki antoivat Jeesuksesta siis hyvän todistuksen ja ihmettelivät niitä armon sanoja, jotka hänen suustaan lähtivät. Mitä Jeesus oli siis lukenut? Hän oli lukenut tämän kohdan, että Herran henki on minun päälläni, hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Siis ilosanomaa köyhille. Mikä on köyhän ilosanoma? Se, että Jeesus pitää susta huolen. Se, että köyhän ei tarvitse olla enää köyhä. Se, että sulle ei tarvitse enää olla puutteessa, vaan Jumala haluaa täyttää kaikki sun tarpeesi hänen rikkautensa mukaisesti. Hän on lähettänyt minut julistamaan vangituille vapautusta. No mikä sitten? Mikä vankila? No se vihollisen vankila. Kaikki asiat, mitkä estää sua seuraamasta Jeesusta, niin Jeesus on tullut. Se voitelu on annettu. Jeesuksen päällä oli voitelu ja se sama pyhä henki, niin kuin sanotaan, sama henki, joka herätti Jeesuksen kuolleista, tekee sinun ruumiisikin eläväksi, tekee meidät eläväksi. Sama pyhä henki ei ole muuttunut miksikään. Sama pyhä henki on meidän yllämme niin, että me voimme julistaa vangituille vapautta. Halleluja. On tapahtunutkin jo. Ihmiset on kertonut, kun he on vapautunut. Ihan siis niin kuin tässä lähimenneisyydessä. Sitten vapautusta, siis heille vapautusta sokeille näkönsä saamista päästämään sorretut vapauteen. Siis ihan fyysinen sokeus Jeesus voi parantaa ja haluaa parantaa, mutta myös hengellinen sokeus. Että silmät aukeaa näkemään hengessä, että ne peitteet otetaan pois. Että hei, tämähän se mun näky oli. Mitä mä täällä teen? Mitä sä täällä teet, Elia? Mene takaisin samaa tietä, mene sinne, minne minä sut lähetän ja voitele. Halleluja. Yes. Ja sitten päästämään sorretut vapauteen. Siis monet on niin sorrettuja tänä päivänä, eikö ole? Kiitos Jeesus, että sä oot voidellut meidät, että me saadaan julistaa niille vapautusta, että ne pääsee irti kaiken sorron alta, alas painamisen alta, huonosta itsetunnosta sun muista asioista. Julistamaan Herran suosion vuotta, eli julistamaan, että Jeesuksen, Kristuksen kautta sinulla on Isän mielisuosio. Riemuvuosi, halleluja. Halleluja. Ja sitten todellakin Jeesus paransi sairaita ja muuta. Me tiedetään tämä kertomus Nasaretissa, kuinka hän ei voinut tehdä montakaan voimallista tekoa siellä, koska minkä takia? Epäuskon takia. Epäuskon takia. Isä, armahda minua, että mulla ei ole epäuskoa, vaan mulla on uskoa. Halleluja. Jeesukseen. Ei mihinkään muuhun. Joo. Ja sitten tästä apostolisuudesta sanotaan täällä ensimmäinen kirja Korintolaisille 3 ja 11, että muuta perustusta ei kukaan voi laskea sen lisäksi, mikä on jo laskettu, ja se on Jeesus Kristus. Kaikki ilmestys Jeesuksesta, kaikki mitä hän teki, mitä hän puhui, mitä hänen persoonansa sisältyy, niin kaikki se on meidän uskomme perusta. Ja se, miten hän voitti vihollisen Golgatalla, se on meidän uskomme perusta. Kuka sitten rakentaakin tälle perustukselle, rakensipa kullasta, hopeasta, jalokivistä, puusta, heinistä tai oljista, niin itse kunkin työ tulee näkyviin. Sen tuo se päivä, joka ilmestyy tulessa.
tuli koettelee, millainen kunkin työ on. Eli kannattaa rakentaa jaloista materiaaleista, koska ne ei pala tulessakaan. Jumalan sana on tulessa koeteltu. Se ei pala. Se ei, siihen kun luottaa, tämän sanan mukaan kun elää, niin elämä ei pala poroksi, vaan se kantaa hedelmää. Ja jos jonkun tekemän rakennus kestää, hän saa palkan. Mutta se, että uskoo Jeesukseen, riittää siis pelastukseen. Jos jonkun työ palaa, hän kärsii vahingon, itse hän kuitenkin pelastuu ikään kuin tulen läpi. Kun uskoo Jeesukseen, niin se on pääsylippu taivaaseen. Se on näin. Mutta siinä matkalla voi tulla monta mutkaa, jos ei ole rakastunut Jeesukseen. Voi tulla uskottomuus morsiamelle, jos ei hän ole tekemisissä sulhasensa kanssa. Voi tulla epäilys. Voi tulla mitä vaan. Pitää olla joka päivä. Niin kuin Jeesus sanoi, että otti joka päivä ristinsä. Mitä se on muuta kuin joka päivä keskustelee Jeesuksen kanssa? Joka hetki. Paavali sanoi, että rukoilkaa ja niin kuin lakkaamatta. Oi kiitos Jeesus. Vain kun me vaellamme hengessä, me pystymme siihen. Ja kun Pyhä Henki antaa voiman. Missä on hyvä olla? Ei missään muualla ole hyvä olla kuin siinä öljyssä. En mä haluaisi pois, mä haluaisin vaan olla se. Mä haluaisin tehdä ruokaa, mä haluaisin mitään muuta kuin vaan olla siinä Jumalan läsnäolossa. Mutta halleluja, mä voin mennä lenkille sen läsnäolon kanssa. Mä opin tämänkin yksi kerta, kun mä aina sitä, että miksi mun pitää tehdä kaikkea tätä arkihommaa. Mutta kun Jeesus sanoi, että minä olen siinäkin sun kanssa. Eli se voitelu ei häviä minnekään. Vaikka se tunne häviää ehkä, koska voitelu ei ole tunne. Voitelu ei ole tunne, se ei ole tunnekuohu, se ei ole joku ilmiö. Se ilmenee meidän sielussa kyllä ilmiöiden kautta. Voitelu on fakta. Voitelu on totuus. Voitelu on aina. Silloin kun tuntuu ja silloin kun ei tuntunut. Niin kuin Joyce Meyer on sanonut, että jos kun minä menen saarnaamaan, niin jos musta tuntuu, että mä saarnaan voitelussa, niin halleluja, mä saarnaan voitelussa. Mutta jos musta ei tunnu, että mulla on voitelu, niin mä saarnaan joka tapauksessa voitelussa. Ja silloin kun musta ei tunnu, niin paranee enemmän sairaita. Halleluja. Se on näin, koska silloin kun mä oon heikko, niin silloin hän on väkevä. Mä olen kuulkaa aivan järkyttävän väsynyt ennen kuin tultiin kokoukseen. Tapio voi todistaa, että mä nukahdin sohvalla. Mä luin Raamattua ja mä nukahdin sohvalle. Sitten mä sanoin, että Tapio, mä näin untakin jo, mä nukahdin. Nyt pitää kyllä väsymyksen henki lähteä ihmisistä pois, että nyt on semmoinen hyökkäys, että nyt pitää lähteä kokoukseen. Jos sulle tulee semmoinen olo, että sä et jaksa lähteä, niin silloin sun pitää just lähteä. Mulla ei ollut mitään vaihtoehtoja, mulla oli ihan pakko tulla. Ihan totta. Kiitos Jumalalle siitä pakosta, koska mä tiesin, mitä on käynnissä. Mä tiesin, että ei se ole Jumalasta se väsymys, eikä se ollut mikään luonnollinen väsymys, vaan mä rupesin rukoilemaan, että ihmiset saa vapauden. Tämä on muuten tästä profetaalista elämää. Että me ei aina voida ottaa kaikkia itsemme, mitä me koetaan, koska me pitää alkaa rukoilemaan sitä kokemusta niin kuin esiin, että mikä tämä on. Anna mulle joku sana. Ai täällä sanotaan, että Herra antaa voimaa yltäkyllin. Herra antaa voimaa yltäkyllin. No niin, minä tässä, joo ja kaikki muutkin. Ja mä juissan sitä, että kaikki muutkin saa voimaa yltäkyllin, eikö? Halleluja. Se on sitä, kun me eletään niin kuin tässä hengellisessä sodassa. Silloin kun sulla on kaikista vaikeinta lähteä liikkeelle, niin silloin todennäköisesti sun pitäisi juurikin lähteä liikkeelle. Ja uskollisuus. Täällä puhutaan myöskin siitä, että jos joku haluaa seurakunnan kaitsijan toimeen tai johonkin tehtävää seurakunnassa, olkoon nyt sitten vaikka kahvinkeittäjäksi, niin ihan sama mikä se tehtävä on. Jos joku haluaa jonkin tehtävän ja kokee, että Jumalahan puhuu mulle, että mä voisin tässä palvella nyt, mä pystyn tässä palvelemaan. Niin kuin sen takia, että ei sen takia, että mun on pakko, vaan sen takia, että mä haluan niin kuin noille muille niin kuin olla hyödyksi ja siunaukseksi. Niin sitten jos sä niin kuin näin ajattelet, niin ihan varmaan tulee hyökkäys, että sä et jaksa.
Sä et viitti, sä et pysty. Eikö? Ihan varmaan tulee. Mutta se uskollisuus, ne jotka on uskollisia, niin Jumala huomaa, että tolle mä voin antaa seuraavan leiviskän. Tolle mä voin antaa seuraavan voitelun. Tolle mä voin antaa seuraavan uskoa enemmän. Se on uskollinen. Ja silloin pääsee jaloon toimeen. Halleluja. Halleluja. Tämä on ihan niin mahtavaa. Ja siis kun kaiken saa tehdä kuitenkin Pyhän Hengen voimassa, ei missään pakossa. Joskus voi olla semmoinen juttu, että on niin väsynyt. Niin ei lepokaan ole kielletty tietenkään. Muista pyhittää lepopäivä. Ja se on muuten sapatti. Se on kuulkaa eniten rikottu sitä lakia vastaan, että muista pyhittää lepopäivä. Siis sitä lakia rikkoo niin kuin kaikki. Puhun vaan itsestäni. Pitää muistaa lepopäivä. Mikä se lepopäivä on? No se on se, että mä en tee sitä, mitä mä teen työkseni, vaan mä teen jotain muuta. Mä voin olla perheen kanssa, mä voin hoitaa ihmissuhteita, tavata ihmisiä. Mä voin olla vaan, mä voin olla Herran kanssa. Ja pyhitys tarkoittaa olla Herran kanssa, erottaa Herralle. Mutta mä en tee silloin sitä, mitä mä teen työkseni, enkä silloin sitä, mikä mua rasittaa. Mä ehkä vastaan puhelimeen tai jotain. No. Se on hyvä homma tuolla Israelissa, kun ne ortodoksijuutalaiset, niin ne ei saa käyttää edes kännykkään sapattina. Niin halleluja, on pakko mennä sinne himaan. Pakko mennä sinne äidin ja isin luo, kun ei voi soittaa niille. Niin pitää mennä sinne. Ja sitten on sitä perheyhteyttä ja sitten tiedetään, mitä kaikille kuuluu. Ja on hyvä mennä seurakuntaankin. Saada perheyhteyttä, saada hoitoa, saada virvotusta. Eikö? Eikä jäädä yksin. Sen takia Jumala on laittanut meille tietyt ajat ja rajat. Meidän hyväksemme, ei kiusatakseen meitä. Moni bisnesmies on palannut loppuun, kun raha. Business. Eikö? Jumalan työssä mä väitän, että Jumalan työssä ei pala loppuun, jos on kuuliainen Jumalan ohjeille. Jos on kuuliainen Jumalan ohjeille. Pyhä Henki ei polta sua loppuun, mutta hän polttaa. Hän kyllä polttaa niin, että tulee into tehdä Herran työtä. Ja jos sä oot saanut burnoutin, mä en tuomitte sua, mäkin oon saanut. En kylläkään Herran työssä, mutta ihan muussa työssä. Sen takia, että työtä oli vaan liikaa, kerta kaikkiaan liikaa. Ja toisekseen, mä en pystynyt tekemään työtä hyvin, koska oli niin kiire, niin mulla oli huono omatunto koko ajan. Ja mä en voinut elää sen asian kanssa. Niin se oli se psyykkinen paine, oli se, mikä takia mä sain burnoutin. Mä en tuomitte, mutta tiedättekö, mä voin todistaa tässä, Jeesus parantaa burnoutista. Nostaa ylös ja jaksaa taas tehdä asioita. Luovuus vapautuu. Mä julistan, jos jonkun luovuus on täysin nollissa, luovuutesi vapautuu uudelleen. Pyhä Henki ottaa sun luovuutesi käyttöön. Pyhä Henki ottaa sun talenttisi käyttöön. Hän haluaa voidella sinut. Herran henki on sinun päälläsi, hän on voidellut sinut julistamaan ilosanomaa. Halleluja. Joo. Mä uskon, että nyt ollaan semmoisessa vaiheessa, että meidän tulee voidella ihmisiä paikoilleen, asettaa paikoilleen. Ja tämä voitelu murtaa siis, jos en vielä sanonut, murtaa ikeitä, parantaa sairaita, vahvistaa heikkoja. Se on siis toisia varten, jotta Jeesuksen omat vapautuisivat kaikista kahleistaan. Ja arvosta voitelua itsessäsi. Suojele voitelua itsessäsi. Ja kun sä näet itsessäsi voitelun, sä arvostat sitä myös toisessa. Näe toinen Jumalan voideltuna. Rohkaise muita. Sinä olet saviastia, niin huolehdi sun saviastiasta. Siitä puhuttiin jo, tämä lepopäiväasia. Pidä sitä aarretta arvossa. Jumalalla ei ole mitään muuta kuin meidän saviastiat, missä hän kantaa sitä Pyhän Hengen tulta tänä päivänä. Me olemme Kristuksen ruumis. Ei Jeesuksella ole mitään toista ruumista. Niin
Pysy nyt hyvässä kunnossa ruumis. Pysy hyvässä kunnossa ruumis. Joo, ollaan viisaita tässä asiassa. Sitten myöskin mieli. Pidä mielesi puhtaana. Sinun sielusi on Pyhän Hengen instrumentti. Arvosta sielusi terveyttä. Mitä sielu on? Tahto, tunteet, mieli, ajattelu. Pidä se puhtaana. Ja pidä sinun sydämesi tulessa Jeesukselle. Halleluja. Koska sydämestä lähtee. Kaikki lähtee, Jeesus sanoo, kaikki lähtee sydämestä. Sisimmästä sydämestä, sieltä lähtee pahat ajatukset ja synnit. Sieltä lähtee myös hyvät ajatukset ja hyvät teot, mitkä Pyhä Henki vaikuttaa. Sä saat tehdä Isän tekoja. Sinä saat tehdä taivaan Isän tekoja. Mieti. Sä oot Jumalan lapsi. Sä oot Jumalan kuva. Sun kuuluu heijastaa häntä. Wow. Ei olla mitään turhassa porukassa tänään. Joo. Ja mitä Jeesuksesta sanotaan? Jeesuksesta lähti voima, joka paransi kaikki. Jeesus, mä haluan olla sun kuva. Mä oikeasti haluan olla sun kuva. Niin, että ne sairaat, että ne kärsivät ihmiset saa avun Jumalalta. Että ne masentuneet vapautuu. Että ne itsemurha-ajatukset väistyy. Että se alkoholin kaale katkee ihmisten elämästä ja sukukunnista. Ja huumeet. Ja että nuoret löytää Isän. Halleluja. Jeesus teki ihmeitä ihmisten hyväksi. Jeesus ei tehnyt ihmeitä oman maineen saavuttamiseksi. Päinvastoin Jeesus kielsi kertomasta. Jeesus teki salassa. Jeesus otti vain uskotuimmat opetuslapset mukaan, kun hän meni herättämään Jairuksen tyttären kuolleista. Miettikää. Hän ei halunnut julkisuutta. Hän halusi tehdä Jumalan tekoja. Että Jumala saa kunnian. Hän haki Jumalan kunniaa. Ja mehän tiedetään myös toinen syy. Se oli fariseukset. Se oli se, että vihollinen halusi ristiinnaulita Jeesuksen ennenaikaisesti. Halusi kivittää hänet. Ne yritti jonkun kerran. Jeesus käveli vaan läpi. Sekin on mua puhutellut paljon, että kun ne yritti kivittää Jeesuksen. Kun ne vihas sitä. Ne oli niin kateellisia, ne oli niin vihaisia. Mistä? Jeesus paransi sapattina. Jeesus paransi jonkun, ne oli vihaisia. Koska ne olisi halunnut itse kunnian ja maineen ja shown. Ne olisi halunnut, että heidän kautta olisi parantunut, mutta kun ei heillä ollut voitelua, koska he eivät olleet kuuliaisia oikeasti Jumalan sanalle. Heillä oli jumalisuuden ulkokuori. Ne kielsi Jumalan voiman, mikä oli Jeesuksessa. Tämmöistä tapahtuu tänä päivänäkin. Jeesus, auta, että mä en välitä. Joo, auta, että mä en välitä siitä. Ja Jeesus käveli heidän keskikseen pois siitä. En mä tiedä, mitä tapahtui. Niitä oli pakko väistyä, koska Jeesuksen aika ei ollut vielä tullut. Me ollaan täällä niin kauan kuin Jumalan aika on. Halleluja. Hänestä lähti voima, joka paransi kaikki. Ja Jeesus on todellakin sama tänään. Ja jotenkin tämä salattu kuuliaisuus, jotenkin se kuuliaisuus siellä salassa, kun Jeesuskin rukoili salassa Isää. Niin jotenkin se salattu kuuliaisuus, että se mitä sä teet, mitä ei kukaan ihminenkään tiedä, vaan Jumala tietää, niin se on niin arvokasta Herralle. Se on, siis vasta taivaassa me tullaan näkemään sitten se palkka. Vasta taivaassa me tullaan näkemään se, että millainen kruunu meillä on. Halleluja. Kiitos Jeesus. Mutta voitelun läsnäolo ei voi jäädä kuitenkaan piiloon. Niinhän se on. Kato, kun ne sitten kertoo, että Jeesus paransi mut ja niin edelleen.
Eli siis tavallaan se voitelu ei kuitenkaan, me emme kätke sitä, me emme piilota, me nostamme päämme, niin kuin me kuultiin tänään. Me emme piilota, me emme häpeä Pyhää Henkeä. Me emme häpeä hänen ilmiöitään, me emme häpeä hänen läsnäolonsa, me emme häpeä itkua, naurua, ääntä. Me emme häpeä häntä, mutta me annamme kaiken kunnian Jumalalle. Halleluja. Sä et voi olla piilossa. Esterkään ei voinut jäädä piiloon. Hän tuli näkyväksi. Nyt on sun aika. Jeesus kutsuu. Tule näkyväksi. Tule enemmän näkyväksi. Ei Jumala tee meistä jotain superstaraa. Sen aika on täysin ohi. Mutta Jumala tekee susta sankarin sun arjessa, sankarin sun seurakunnassa, sankarin sun kaupungissa. Halleluja. Joka antaa kunnia Jumalalle. Uskon sankari. Ja usko on sekin, että menee läpi vaikeista ajoista. Menee läpi vaikeista ajoista. Se on uskon sankari. Halleluja. Sä oot uskon sankari, kun sä istut täällä tänään. Sä oot mennyt läpi monista vaikeista ajoista. Halleluja. Kiitos Jeesus, mitä teet. Kiitos Jeesus, mitä teet. Halleluja. Todellakin voitelu on. Isä, kiitos Isä, että mä saan julistaa, että meillä on voitelu Pyhältä. Meillä on voitelu sinulta. Me kiitetään Pyhästä Hengestä. Kiitos, että Pyhän Hengen voima on vuodatettu. Ja me kiitetään siitä, että me saadaan täyttyä hengellä, niin kuin sana käskee. Täyttykää hengellä. Me saadaan nostaa meidän purjeet. Me saadaan nostaa siihen tuuleen, mitä Jumalan Pyhä Henki puhaltaa. Ja me saadaan sanoa, ei minun tahtoni, vaan sinun tahtosi. Minne päin? Jeesus, tartu sinä peräsimeen ja käännä se laiva, minne sinä tahdot. Minne sinä tahdot? Halleluja, mutta nyt tuuli käy, nyt ei voi olla siinä satamassa. Ohjaa Herra meitä. Halleluja. Ja pane meidän suulemme vartija niin, että me emme suulamme ohjaa itsemme harhaan, vaan me voimme julistaa Jumalan totuutta. Halleluja. Halleluja. Ota kaikki peitteet pois meidän silmistä, että me näemme hengessä. Halleluja. Rekeba sendo raba haide kerala haide. Redeleba haide kerala masaide kore haide. Redelema haide leha hai. Joo, ja kun se muutos tulee, niin jotakin todella muuttuu. Siis arki muuttuu. Se arkipäivä muuttuu, Herra. Auta meitä avartamaan meidän ymmärrystämme. Halleluja. Sikora lebaria esikedellä mahaide. Redelemoro sodoloria. Halleluja. Kiitos Herra. Herra, mä haluan, että jokainen, joka ikinä katsoo tämän, niin todellakin menee sun eteesi kysymään, mitä sinä haluat Herra minun tekevän. Mitä sinä haluat Herra minun tekevän. Halleluja. Ja me sanotaan heipat sinne Facebookiin. Halleluja.